vähän on työmaa. Joo, vai että Assembly 2019 taas. Aloitetaan samalla lailla täsmälleen viime vuonna. Meillä on täsmälleen yhtä täynnä auto. Ei se mitään. Mennään vaan pelaa. Joo. Tää on vähän hasardia, kun pitää niinku eka päivä pärjätä omalla vanhalla koneella ja sitten tänään tulee postissa uusi kone. Niin pitää se käydä hakemassa kesken kaikki. Ei se mitään. Hyvän näköistä. No niin, nyt on kone haettu kuule postista. Nyt on aika aloittaa oikeesti nää lanit, eli mennään. Mikä fiilis? Uusi kone on nyt tässä. Ensimmäinen juttu, mitä kävit sivupaneelille. Pitu kiva. Joo. Ei, siinä mennyt kuin toista tuntia, että saatiin tää toinen ulos. Nyt mennään. Muistakaa juoda vettä. Se on terveellistä. Kannattaa siis syödä ja juoda terveellisesti ja nukkua. Joo, pidä vaan kiinni siinä. No niin. Hieno setti. Mitenköhän me saadaan helpoiten auki ilman minne tappelu. Kyllä se nyt on näin, että pistää tosta vaan läpi. Ei se, ei voimallakaan. No. Okei, molemmat. No niin, se on hyvä.
Yleensä mä haluan, että nää avataan hienosti, nyt kun jo veistänyt sitä, ei pysty tehdä, mutta ei mitään. Raisaa. Siellä on tällä hetkellä tuota, maailman eniten palkintarahaa tienannut pelaajalla kuvassa. Ja, oi vitsi, ihan kuin joku Apple-puhelin avaa. Tää näkyy tää vitu. On muuten hieno. On muuten hieno. Ja tähän hiireenhän tosissaan tästä lähtee nää sivut tälleen irti tonne saa. Nyt en tiedä kuinka hyvin erottaa, mutta tonne saa niin neljä painoa, mutta mä haluan pitää tän tälleen niin kevyenä kuin on mahdollista, niin pidetään se tällaisenaan vaan. Ja täysin langata totta kai. Oi vitsi, tää on paljon paremmat. Ja kanssa ei oo enää tämmönen paska valkoinen niinku tää vanha on hirveen likainen ja totta kai sama merkki. Oi vitsi. Noni, otetaan ski vielä. Siellä on ihan liian vähän. Ihan liian vähän palautu. Päivä 2 alkanut Assemblystä. Ei mennyt ihan nappiin eilinen, onnistuin sitten tietenkin rikkomaan mun ihan uuden koneen, että eli ei onneksi käynyt mitään muuten pahemmin, mutta se sivupaneeli meni aivan rikki. Nyt kuitenkin päästiin aloittelemaan pelaamisia. Tänään tulee striimiä, eli sen todennäköisesti näette ennen tätä niin videota, joten palataan aiemmin. Äijä, sun pitsus on tässä ees. Tää on parsa artisti. Vähän niinku parsa. 5x5 jutut. Kirjoitetaan hauskaa. Tää on kyllä helvetin laaja, kun vertaa tähän norminäyttöön tää sun näyttössä. Tää on vähän ongelma kans, kun tästä laitetaan tolppa keskelle. Ei näyttää näyttöä lukana. Kurkki tää.
Sitten äkkiä kuppas täällä toiselle puolelle sielläkin. Ei se mitään, me jatketaan pelaamista. Joo, aina nyt masentava, eli purkaminen on nyt aloitettu. Mutta ei se mitään. Nää pelit on nyt pelattu.